Moi! Minä olen Mika Ruohonen Solitalta. Solita on nopeasti kasvava Pohjois-Euroopan johtava data- ja analytiikka- sekä design-talo. Meillä on yli 1000 osaajaa, joista puolet työskentelee datan, analytiikan sekä designin parissa. Meiltä löytyy juuri oikeat tekijät onnistuneiden ja vaikuttavien datatekoäly, IoT ja analytiikkaratkaisujen kehittämiseen. Syvää data science, analytiikka ja data-arkkitehtuuri osaamista, vahvaa muotoiluosaamista sekä kykyä paketoida nämä toimivaksi kokonaisuudeksi. Olemme toteuttaneet satoja datapohjaisia ratkaisuja suurille pohjoismaisille yrityksille ja organisaatioille. Tiivis yhteistyömme esimerkiksi Fortumin sekä DNAn kanssa ovat loistavia esimerkkejä yhteistyöstä, jolla luodaan kestävää ja merkittävää vaikutusta. Näistä ja muista vastaavista kumppanuuksistamme lisätietoa löytyy sivultamme solita.fi. Kerromme mielellämme lisää siitä, miten Solitan asiantuntijat voivat olla apunasi data- ja analytiikkaratkaisujen kehittämisessä.